Oi vittu! Ei se korkki tule vaan. Se korkki vaan räjähti irti. Oi vittu! Mihin se osui? Pyllylle. Kai otti kuvaa siitä. Koko ajan video. Oi vittu! Vittu mun kinkku. Kato! Kinkku on ihan palas. Menikö se paska? Räjähti irti koko tää Kierteet ja kaikki. Hei, näytä sarviin. Lähdellä. Oi vittu. Joo, noinaa. Tää vittu Kiehuvat vedet saatana palleille. Näkyyks toi? Tuohon tuli pää palo. Derpilaat, lujaa laatua derpi. Näytä tuohon palo. Oi saakeli. Oi vittu. Mitkä on fiilikset? 5/5. Vittu minä säikähin. Ai miten se korjaat tolle? Häh? Miten se korjaat tolle? Paskan nasit päälle.